nyt kun tässä on Pro Rautatie hallitus kasassa Turenin asemalla, niin käytän tilausta hyväkseni kysyäkseni, että mitä tehdään tämmöiselle muna-kana-tilanteelle. Yhdyskunta pitäisi rakentaa, se tulee rautateiden perässä. Toisaalta, jos ei junavuoroja valmiina, ne eivät tule. Kuinka tämä vastavuoro saataisiin niin liikkeelle? Se varmaan jatkuu samalla lailla kuin aikoinaan on Turenit ja muut syntyneet rautatien ympärille, niin pitää vain uskaltaa jatkossakin rakentaa sen olemassa olevan perusrakenteen varaan, että meillä on hyvät rautatieyhteydet, hyvät liikennevarat, niin niiden olemassa olevien yhdyskuntien kasvattaminen ja elinvoiman vahvistaminen on järkevä löytää. Varmaan siinä auttaa tämän päivän tämä suunnitteluteknologiakin siinä mielessä ja suunnittelun järjestelmät, että pystytään kohtuullisen hallitusti ennakoimaan sitä, mitä on syntymässä sekä liikenteen tarjonnan puolella että toisaalta myöskin sitten maankäytön yhdyskunnan kehittymisen puolella. Eli yhteistyössä eteneminen saattaa ratkaista tämän pienen ongelman. Niin yhdyskuntiahan rakennetaan suunnitelmien perusteelta ja suunnitelmat perustuu tämmöisiin tulevaisuuden kuviin ja valtakunnallisiin näkemyksiin ja nyt näiden valtakunnallisten näkemysten täytyy olla pitäviä, jolloin niihin voidaan luottaa ja silloin suunnittelu pystyy niihin pohjautumaan. Ja nyt halutaan tätä raideliikenteen asemaa nostaa yhdyskuntasuunnittelun sisällössä. Siinä tavoitteessa pitäisi sitten myöskin käytännössä pystyä. Mä korostin tätä yhteistyötä, jos ajatellaan vielä tätä paikkaa, missä nyt ollaan. Turengen rautatiekeskusta, Turengen historiallista asemaa, niin tähän sijaitsee sillä tavalla tässä eteläsuomalaisessa yhdyskuntarakenteessa, että sinänsä tällä paikalla kuvittelisin, että on aika hyvät edellytykset jatkossakin vahvistua ja muodostaa sellaista rautatie historiaan liittyvää solmua ja semmoista tulevaisuutta raideliikennettä kehittävää. Niin, minä korostaisin sitä, että ongelma on ilmeisesti aina ollut tämä junaliikenteen järjestäminen, kaavoittaminen on helpompaa, mutta saada ERC sitten mukaan on aina ongelmallista, koska he laskee pelkästään sitä kannattavuutta, että aikanaan Martin Laakson rata rakennettiin siten, että kaavoitettiin ja sovittiin Veeran kanssa, että sinne myös junat tulee. Ja tämä on se ongelma, että molemmat suunnitelmat toteutuvat. Joo, kiitoksia.